Jaha, on siirrytty torstaipäivään. Sain itse, tässä on 4 kaappia, tai ei siis 3 kaappia, josta 2 on tässä. Se yksi kaappi oli irrallinen ja yläosa oli irrallinen, niin ne sain sitä itse nosteltua ja purettua pois. Sitten naapurisäntä tuossa ihan muissa asioissa sattui pyörähtää, niin nostettiin tämä isompi yläkaappi tähän alas, täytyy se purkaa vielä pois. Ja sitten tuo kipaattiin tuo 2 kaapin yhdistelmä tuon sängyn päälle. Sen purkas siinä. Jos on pystyssä purkaa, niin se on kohta ikkunat säpäilee nämä kaikki osat lentelevät. Tuommoisella tappiliitoksella ei pysty ruuarilla ottaa pois. Täytyy nähdä, että nyt saadaan jotenkin pois. Ei muuten pysty ottamaan päiväunia. Toivottavasti ei yhtään naulaa putoa sänky. No niin, kaappi on nyt saatu. Kaikki kaapit on saatu ulos. Sokkeli on tässä. Sen nostelin tuosta vielä pois. Niin tämä on tosiaan rakennettu aikanaan sillä lailla, tai tehty tämä kaappisysteemi, että se on tuolta betonista. Nostettu tuo kaappi ja sen ympärille rakennettu lattia. Tämmöinen ratkaisu. Minäkin mietin sitten, tähän täytyy sitten tehdä joku, kun tämän puulattian päälle tulee se uusi vinyylilattia, niin täytet tuohon aukkoon, niin mietin sitä, että uudet kaapit, kun mietin sitä listaa, tuleeko, laittaisiko seinän viereen vai miten, mutta käytännössä se ajatusmalli tietysti vähän samalla, niin kuin tässäkin on varmaan ollut, että ne on siinä niin kuin ikuisesti suurin piirtein, niin kaapit vaan seinää vasten ehkä, ne uudetkin, ihan tyystin seinää vasten, ei mitään rakoja ja ei sinne taakse tarvitse listaa. Mutta tässähän niin kuin huomaatte, että tämä seinäkin on tällainen, sille ei ole tehty mitään, maalaa maton ihan ja kaikkea. Se on sillä kaappien takana ollut piilossa. Ja ei, en mä nyt oikein näe järkeväksi sille nytkään tehdä mitään. Kun ne kaapit nyt siinä todennäköisesti tulee olemaan. Jos ei nyt ikuisuuksia, niin vuosia ja taas vuosia. Mä en oo pölyä kertynyt. Nämä kamat tästä ulos ja imuria vielä vähän tuohon laulamaan. Täällä ollaan jo perjantai-päivässä, tulin tuossa töistä kotiin joku aika sitten. Niin tekis mieli heittäytyä tuon sängylle vähän päiväunille, mutta ei kerkeä. Pitää jatkaa näitä toisia töitä täällä kotona, remonttitöitä. Pitäis saattaa lattia tänne tehty, kun velipoika varmaan illalla tuo siihen sitten uuden kaapin. Eli lattia pitäis saada nyt tehtyä. Vinyylin asentamista siis. Alamme märkätä. Tänne laiton tuossa eilettäin kameran ulkopuolella, niin tänne tämmösen täytepalan tähän aukkoon, mikä tässä lattiassa on. Tämä ei, jos sanotaanko, ei ole ihan täydellinen täällä. Pikkusen tuo alkuperäinen lattia täällä vähän notkuu. Pitäisikään tuonne laittaa jotenkin? Saisiko sinne pienen kiilan tuonne alle? Tämä on melko hyvä. Tuolta puuttuu vielä pieni pala, täytyy laittaa. Sitten on tuo vanhan lämmitysputken pää. Tulee vähän tuon lattia mennä yläpuolelle. Pitäisi katkaista siitä. Ja sitten tuota oven alustan testasin. Ei mahu. Sanotaan, kun nyt laittaa tuohon, niin ovi ottaa ihan pikkusen kiinni. Mutta sitten jos nyt tulee tuo kynnyslista semmoinen, niin ei mene ovi kiinni. Eli sitä täytyy lyhentää. Tämän oven irrottaa tuosta ensimmäisenä pois. Ja sitten alan, saan nämä värkättyä nämä pikkuhommat, niin laittaa näitä vinyylejä. Ja tuota, täytyy lähteä sillä lailla, että no ensinnäkin miten päin mä laitan nämä tuolla ikkunan, niin sitä suositella, että vinyylit olisi niin sen päävalon suuntaisesti. Mutta minäpä en laita tässä päävalon suuntaisesti. Siksi, koska A, se ei ole mikään laki. Ja B, kun tuossa tein semmoista omia mittailuja, niin näytti, että kun laittaa ne toisinpäin, niin jako on ihan täydellinen. Tuolta lähtee täydellä, niin tuonne voi päättää täydellä. Siis ihan täydellinen. Pienet raot sinne reunaan sitten jäis. Toivottavasti se mun lasku mittailu on oikein.
Toivottavasti ei ainakaan joku pari senttiä vajaksi, se olisi paha. Jos vähän jää, menee yli, niin sen voisi leikata pois, ei siinä mitään. Katsotaan, mutta niin se näyttäisi, että se passaa hyvin. Ja sitten C, minusta ne passaa tähän huoneeseen paremmin. Näin päin. Ei siis tuon päävalon suuntaisesti, koska tuo nyt tuo, no, mulla ainakaan niin tuo makuuhuoneen verhokaan niin ei juuri koskaan auki, ettei se nyt ole väliä, mutta minä laitan, tämä alkuperäinenkin lattia menee näin, ikään kuin poikkivalo. Laitan nämäkin sillä tavalla. Täytyy lähteä tuolta puolelta latomaan, koska tuolla on nuo batterin putket. Jos lähtisi tuolta laitaa ja tänne päättelisi, niin kun olet se viimeisen palan saaminen, saattaisi olla vähän hankalaa tuonne laittaa. Tuolta puolelta lähen, niin ei ole hankalaa. Sitä täytyy vaan sitten katsoa, että lähtee oikein päin. Kai nämä teoriassa menisi ponttiinsa, vaikka ne olisi miten päin sattuu, mutta mennään nyt sillä lailla päin, niin kuin oletettu on, että ne menee paremmin ponttiinsa. Ja asettee oikein tuolta nurkasta liikkeelle ja sieltä sitten menemään. Mutta ensin juon kupin kahvia, että jaksaa tehdä töitä ja sitten hommi. No niin, välipoika sieltä soitteli, että olisi tulossa ehkä enemmän kuin arvaankaan, niin kiireellä mä alustushommat täällä ja kuppi kahvia ja sitten laittamaan näitä vinylejä. Tuonne laittelin pienet tuommoiset rakotulkit, eli palan vaneria tuonne väleihin. Tämmöisiä kappaleita. Ja sitten tämä huone on aika tarkalleen yhtä leveä tuolta kuin täältäkin päästä, niin ei pitäisi olla mitään sellaista kiilamaisuutta. Olisi kattunut päähänkin laittaa jonkun, että sinnekin pieni elämisvara. Näin, eka on paikalla, ei sinne pakko. Tässähän kannattaa varmaankin ottaa näitä vähän aina eri paketeista. Näitä on, mutta montakohan pakettia näitä on? 1, 2. On 5 pakettia ollut. Se voi olla pientä värin vaihtelua, kuviointieroa, niin vaihtelee vähän eri paketeissa. Ei tule samasta paketista koko ajan. Hetkinen, on väärin. Noin, kyllä se sinne. Kyllä se lähtee menemään. Tätä kannattaa olla huolellinen, että meneepi kunnolla ponttiinsa. Sitten tuolta täytyy jo katkaista sitten seuraava. Kannattaa olla tarkkana, että katkaisee oikeasta kohtaa, oikeasta päästä ja oikeasta kohtaa. Tuohon tuo suorakulma oikeaan kohtaan, mistä se katkaistaan. Se tehdään tämmöllä mattoveitellä sitten siihen. Viilto. Ei haittaa, vaikka vähän vanhaan lattiaan tulee naarmua. Ja sitten yritetään taivuttaa se poikki. Ihan mukavasti se meni. Pätkäsin erilaisia ohjeitahan näihinkin hommiin on. Monesti on sellaistakin, että laitettaisiin vähän niin kuin ei ensimmäisenä tätä laita. Laitinmaista riviä vaan irralleen seinästä sitten tuonne se laitinmainen. Minä aloitan nyt näin. Ja tällä pätkällä, mikä nyt jäi tuosta edellisestä jäljelle, aloitettuin tuo seuraava. Ja sehän vaan pitää katsoa, ettei nuo saumat tuu sitten liian lähelle toisit täällä. Näiden ohjissa on ainakin, että 30 senttiä vähintään pitää olla väliä saumoissa. Sitten kannattaa ottaa joku kalikka vähän kopsis annoin, että ne on varmasti pohjassa.
No niin, eli tämmöisessä vaiheessa ollaan nyt. Lattia on loppumetreillä, tällainen niin ihan kirjaimellisesti. Katsotaan sen illan päälle varmaan sen laittelen. Veli toi nuo kaapit, siinä on vasta periaatteessa nuo niin rungot, ovet, kiskot, hyllyt, kaikki puuttuu. Ja siellä on tuota valmistuspölyä niin sanotusti noissa kaapissa. Täytyy ne vaikka imureja puhistaa tässä. Ja sitten tulee siihen vielä ovet ja kaikki. Tästä nyt puuttuu vielä myöhemmin sitten hienot varmaan ovet tulossa. En ole livenä nähnyt kuvissa kylläkin. Katsotaan sitten minkä näköistä ne on, kun ne tuleepi. Menee ensi viikkoon kuitenkin. Hyvin niin, kun saadaan ne. Mutta tämmöistä. Jännityksellä tässä nyt katsoo, että miten se tuo loppulattia sitten passaa tuonne. Onko mulla mitoitus ollut oikein? Mutta ensi videossa palataan siihen. Moro!